täällä on huonot mustikkaapajat. Mä löysin vaan yhden ainoa mustika. Kuule, sä söit ne kaikki ja heitit vielä ämpäritkin menemään. Edes mun kädestä. Edes jokeen. No niin, Riitta, poikki, lähdetään kotiin. Äppäpää ei kuule mennä yhtään mihinkään. Mä oon kuullut, että täällä on sellainen mökki, jossa ei asu ketään. Ja se on vähän niinku hyljätty. Hei jes! Veikkaaks sä, että me mennään sinne? Joo, ja... No mun mielestä se ei ole oikein hyvä idea. Älä nyt viitti olla mikään jänishousu. Totta kai me mennään. Oh shit. Siinä se nyt on kaikessa komeudessaan. Ihan, mennään jo! Hei. Joku tuolla ikkunassa olisi ollut joku. Älä viitti, mennään nyt! No mennään katsomaan. Kyllä varmana mennään. Mun on saatava tietää, mistä tää sun harhaluulo on. Ei siellä oo ketään. Oli just äsken, siinä oli tyttö. Ei varmana ollut. Et sä muka usko mua. No, hei, kinastelija, tuukas tänne. Ihan niinku joku ois käynyt täällä vasta eilen. Mitä? Miten niin? No kattokaa. Vau, safkaa! Mulla on kyllä aika kova nälkä. Turha toivotit, että ovi on jo pysyy lukossa. Hito hyljätty mökki. Ei, hyljätyt mökit on aina auki. Ja sitä paitsi ei ne sisällä grilliruokaa. No on pahoillani, mutta tää on hyljätty. Täällä ei ole käynyt ketään vuosikausiin. Mennään vaikka etsimään saunasta avaimia. Mä en kyllä tule mukaan. Varjele, hieno hämähäkki. Nähdään on mökin avaimet nyt. Yes! Mistäköhän tää on tullut? Älkää olko toisia pelkureita. Mennään nyt vaan avaamaan tois ovi. Oh yeah! Mennään. Oh yeah. Oi kuinka tästä. Ja lämmintä. Väist! Safkaa! Mulla ei ole kyllä todellakaan mikään nälkä. Ei mullakaan, mut mennään sen seuraksi. Oota, mun täytyy katsoa mitä pöperöä täällä on tarjoilla. Se on homessa. Pitäisikö mä kertoa tolle? Taitaa olla väliä ja myöhäistä kertoo. Oi. Alkopa voi ramasua. Missä täällä voi nukkua? Hyvä idea. Käydään etsimässä nukkumapaikkaa. Äppäpää, eihän me täällä oikeesti nukuta. Ei tätä kuin hotelli. Älä oo jänishausu. Tuo Annika. Oottakaa, mä taisin just kiloa noin 100 kiloa. Kuultiin kyllä. Noniin. Tule. Oista. Vautsi, tuolla on 2 hengen huone. Tule, Anna. Mun mielestä meidän ei kyllä pitäisi yöpyä täällä. Älä nyt viitti. Tuu. Mä en ainakaan jaksa kuunnella näiden kuorsausta. Mä menen toiseen huoneeseen. Ihana omaa rauhaa.
Ihan vasta nukkumaan. Mielestäni meidän ei kyllä pitäisi nukkua täällä. Oo nyt hiljaa, mennään nukkumaan. Voi luoja varjelle, miksi se pitää pelotella meitä? Mun mielestä tää on kyllä oikeesti tosi kyseessä. Mennään nopeesti. Voi ei, sitä ei oo täällä. Mä en ainakaan voi nukkua, soitetaan poliisi. Ei kyllä soiteta poliiseja. Nehän saa tietää, että me ollaan oltu täällä ilman lupaa. Sitä paitsi eikö se nyt niin kauaksi ole voinut mennä, ettei me sitä aamulla löydettäisi. Okei. Mennään nyt nukkumaan. Kato, tossa on Kanerva. Annika, mitä tapahtuu? Missä se tyttö on? Missä mä oon? Mä sanoin, että täällä on joku tyttö. Kerro nyt koko tarinaa. En mä muista mitään. Ai mitä? Mut mä muistan vaan sen tytön Millaiset ne kasvot sit oli? Haamumaiset. Kannetaan se sisään. Koita nyt sitten muistella vähän tätä tapahtunutta, kun sä oot nukkunut hetken aikaa. Toi on tosi kova trauma. Ja sit kun sä vielä uneksit jostain tytöstä. Nuku nyt. Anna, mennään me vaikka tiskaa. Siellä on ihan nyt sinun. Meidän täytyy jäädä. Mitäköhän se taas on? En tiedä. Mitä sulla oikein on? Jäädä. Siis mihin meidän pitää tukka jäädä? Tytön luo. Nyt me kyllä nukkumaan. Niinpä, mene sinne niin. Mennään me vaikka oikein atuottaa ylös. Niinpä. Minähän en nuku. Jes, tässä se touhuarman kertomus. Ai se missä sinulla on se apina? Niinpä. Jää. Mikä sulla oikein on? Olen enemmän kuin oma itseni. Voi kakka.